Moi, täällä tätä Smii Sajelen tekemässä video ja nyt tehdään tämmönen kuin Halloween. Mun Halloween asusteet tai tommotte, mitä mä oon ostanut joka tämmöstä. Ensimmäisenä mä ostin tämmösten hatun. Tämmösten hieno hatun. Ostin Tokmannilta tämmösten hatun. Sitten mä ostin Iittalasta, kun mentiin mökille, niin tämmöten naamarin ostin. Toi äiti osti. Sitten tämmöten meikit ostin. Se saa vähän värjätä, laitetaan vähän sen noita arpia tai noita tommosia. Tässä oli mun Halloweenin juhliin varten, niin mulla oli tää hattu, toi naamari, sitten vähän äiti laittaa vähän noita haavoja tuohon noin, ja sitten mulla on tää paita, vaikka sopii kans hyvin Halloweenin taidon mielen paita. Ja tännekoinen hattu, tämmöinen hieno hattu, missä on hempuja ja kalloja tuommoista. Ja sitten tämmöinen naamari. Tämmöinen naamari. Tämmöinen. Sitten siinä oli mun noin Halloweenin jutut juhliin vuorten, kun me vetetään sillä lauantaina mun synttäreitä, niin siinä oli mun noin Halloween jutut. Tai noin ostokset, mitä mä ostin sinne Halloween juhliin, sitten kun me vietetään niitä. Moikka! Moi! Morjesta moi!